Moikka! Mun nimi on Heidi Remes. Mä olen 65-vuotias. Mä oon ollut kuvaushommissa mukana semmoisen reilun 10 vuoden ajan, mutta siis pitkältihän ne kaikki alun vuodet meni siinä tausta-avustamisen parissa. Että nyt vasta nämä viimeiset vuodet on ollutkin sitten tämmöisiä hektisempiä, rohkeutta ja heittäytymiskykyäkin vaativia, eli pienrooleja repliikeillä. No niitä on kertynyt semmoinen reilu 10 kappaletta ja saman verran suurin piirtein mainosrooleja, joissa osassa on ollut repliikkien kanssa ja joissain ihan pääroolissa. Mä jään kuulolle, josko sieltä teidän tämänhetkisestä projektistanne löytyisi minun uusin haasteeni. Ei muuta kuin moi moi! Niin.